No niin, tervetuloa mukaan sekä 61 pelivideoiden pariin. Ja ollaan vähän myöhässä tänään taas tässä kuvaamisessa. On mennyt kaikki aika kaiken maailman asioihin tässä netissä muualla. Ja 3 videoa pitäisi tehdä ja julkaista tänä päivänä, kun eilen jäi se Amerikan trukkiin, mutta toisaalta oli hyvä syykin GTA-oveen lataamisessa meni. 6,5 tuntia plus sitten Bubkin lataamisessa meni vielä puolisen tuntia päälle. Eli 7 tuntia meni niissä, niin koko yöhän siinä meni. Amerikan Ruksimulaattorin kolmannentoista osan onnistuin onneksi julkaisemaan eilisen puolella. Nyt on vaihtunut puoliyö tuossa pari minuuttia sitten. Ja nyt siis pelaan seuraavaksi tuon sen konstruktiosimulaattorin, joka... Oho, tuo pitää panna tuon. Ei se vieläkään mene. Miksei se mene? Mitä ei kuulu mihinkään. Pannaan se tuota kautta, kun ei se suostu menemään sinne. Niin, konstruktiosimulaattori 2015 pelistä olisi tarkoitus nyt tehdä sitten seuraavaksi video. Tämmönen tunnin mittainen keskipitkä video, videonumero 1994 ja konstruktiosimulaattori 2015 numero, osanumero on 8. Ja tähän ei ole tullut varmaan päivityksiä sitten maaliskuun 23. päivä 3. viimeksi. Tai en tiedä, onko tulossa uusi versio tästä pelistä sitten. Vai onko jo tehty? En tiedä siitä. Ei ole näkynyt, mutta pelataan tätä mitä on. Ja tästä siis tunnin video ja jatketaan siitä, mikä aikaisemmin jäätiin. En mä muistanut katsoa, koska se olisi aikaisemmin, mutta kyllä sitä aika kauan jo on. Että edellisestä osasta, että kulunut, että viime vuonna ollut edellinen osa. Todennäköisesti en ole varmaan, että oliko tammikuussa. Voi olla, että oli tammikuussa. Tää on täys konstruktiosimulaattorin täysversio. Hostin sulla on ihan täysversio. Tässä on jotain AC. Ei mene niitä. Tässä on juu, tämä otetaan tuo. Mitäs tämä tarkoittaa? Aha, kontunie. Joo. 6 tuntia 24 minuuttia pelattu. Jep. Multiplower, ei mene multiplower. Ja tuossa ei ole maitojauhetta eikä maitoa nyt. Niin. Eikä kermaa, niin joutuu kahvin juomaan mustana. Että sokeria on siinä. On oppinut juomaan nyt mustaa kahvia, tai tuommoisen, että niin sanottua mustaa kahvia, kun ei ole ilman maa. Nyt tykkään kyllä maitojauhetta yleensä käytän, kun se on helpompi tässä säilyvyyden kannalta kuin maitoa. Ennen käytin maitoa, mutta kun ei tässä ole jaksattua kaupassa käydä kauppaakin, kun ei omaa kylää, tai siis on omaa kylää, tuo Tuuliruusushan on kauppa, mutta sinnehän nyt ei pääse ilman moottoritietä kautta. Mites tää toimii? Miten se toimii? Täällä. Tällä hiirellä käännetään tästä painamaan näin ja sitten tuo ukko kääntelee tuonne. Mitä se täällä tekee? Mikäs se on matka? Tässä on joku työmaa vai? Onko sillä tässä työmaa? Mä en oikein ymmärrä miksi täällä on. Onko tähän tarkoitus tehdä jotain? Siinä on joku rakennustyö ja se on tullut tänne ja jäänyt ilmeisesti mun edellisen kerran tänne. Ja siinä on joku kaivuri. Siinä on kaivetaan jotain, siinä on esimerkiksi jotain paaluja. Tää on kyllä ihan... Aha, tässä pitäisi olla tommonen... Mites me painan nyt sitten? F-kirjaimme varmasti. Joo, F-tä painan. Tääkö se on se kaivualue? Mihin mieltä maalla? Kyllä taas muista yhtään tästä isää. Eiks voisi olla vähän isompi kauha? Menepä pois. Kauhea äänet. Miten sä saat options? Ja mä haluaisin audio ääniä. Kauhea melu. Vaikka ei tää nyt kauhea melu voi olla, kun 10 on. Anna toi musiikki kokonaan pois täältä, että jos täällä on musiikkia, niin... joo. Tuo nyt kauhea melu voi olla, kun äänet on noin. Aktiivi, 8 antiksa olisit. No joo. No tää on audio. Kumma ettei se anna sitten
No joo. Miten, mitä silloin siinä? Pystyykö tästä päästä, mistä katsoo sen? Mikä meillä on niinku homman nimi? Tää, ei tuon, ai tuon tuommanen. Mikä tuo? Ja siinä on tuollainen kartta tuli siihen. Siitä pääsee tuon kartan. Meillä on tässä joku homma. Siinä on joku homma kesken. Siellä on konstruktio. Sen me saa tota... Tuolla on joku auto. Hommepase. Buildingin teatteri. Ei. Tuossa on joku homma. Siinä on, että... Jotain pitäisi tehdä. Tää. Täällä on jotain, tai siellä on jopseja tuommoisia kuivuksia. Tuosta olisi tuon verran rahaa. Aika kuluu. Aktiivisjopsi. Tässä on meidän aktiivijopsi. Mikähän tuo? Tarkoitus on kaivuri kaivaa, sitten ajaa jotain maata sinne. Ja... Aha. Tästä saa... Ja sitä sinne paina. Ei, niin joo joo. Loseloista jo paina. Ei, tuolla on joku kuljetus. Nää on eri työvaiheet. Tuossa on, tuosta saa, kun kaivaa tuon homman. Ton verran on kaivettu vai? Tuossa on joku maakalta. Transport 4 kuutio. Pitääks toi kippa nostaa johonkin vai mitä itseä? Vai tuoda uutta maata siihen tilalle vai? Kaksi rumpetta. Emme. En tiedä mikä tää maa pitää. Ehkä se pitää tästä kaivaa jotenkin. En tiedä. Tuosta pannaan. Ahaa, veestä. Mitä tää niinku... Onko tää käynnistää koneella? Kuule mitään. Mitä tää menee niinku alaspäin? Okei. On kyllä vaikeeta. Kyllä se. Mitä sä oot saa alaspäin tuota? En mä ymmärrä. Jota S on. Ja S on mennä alaspäin. Ai jaa, tuonne. Ei. Mitä? Kuinka? Jää tässä niinku kuulun mitään. Tuo
sulle vaikee on. Mutta niin hiljaiset on äänet, koneiden äänet on. Onko nää liian hiljaisen nää koneäänet? Mä kuulen mitään. Oho. Tää kun mä laittaan näitä koneääniä vähän tuolta kovemmalle, kun tää tuntuu niinku ei mitään kuulu oikeesti. Kymmenen maksimi. Mölmä. No, en mölmä. Sanotaan niin pähäkelloa. Voi kovaa maata. Onko se on spontta, mikä pitäisi kaivaa? On vaikea kaivaa. Okei. Okay. Niin vähän ottaa kerralla kuitenkin. Se on isompi tää kaivuri. Miksi pystyy ostamaan isompaa kaivuria tästä? Täytyy se nimenomaan näin pieni kaivuri olla. Ei kai tarvis, mutta tää on niin avuttoman pieni. Tapuvirtio. No, tästä toimii. Ja perkkuve pois hyppää. Ukko. Mene takaisin sinne. Miksi ei toi toimi? Mitä se sinne kääntyy? Kun tää on niin vaikea. No niin, pannaan takaisin päin. Okei, okay, tästä näin. Käännä nyt tätä sitten. Ei. Tää on kyllä niin vaikea. Nyt ei sinne päin. Itse käytetään, että jos nyt vaan kääntelee tätä. Mä pitää, kun mä päätän tätä tästä. Sitä nyt taida auttaa mitään, jos nyt saa maata poistaa. Eikö tässä firmassa ole isompaa kaivuria olevassa? Tää on niin paskamainen kaivuri, että tää pomppii vaan, että mä haluaisin isomman. Tää on ihan olematon, miksei voi olla isompaa kaivuria? Tää on ihan paska kaivuri. Tällainen minikaivu. Vittu, menee aina väärä suunta. Hermot menee tän kanssa. Älä nyt saatana sinne nosta! Minä oikeesti tässä suuttuu.
tapahtuu, kun tää aina on väärä suunta tää nappuloille. Tää on kyllä semmonen viho viimeinen kaivuri tämmönen. Älä nosta sit sinne korkeuksiin. Sit se on taas miss. Niin näet, olisiko tää pitänyt viedä autolla johonkin maat? No tuntuu vähän niinku, että ei täältä vähene yhtään tää maa tästä. Ehkä tää pitäisi viedä tää. Tää vaan pyörii tänne, ei tää. Se on niinku mitään. Älä saatana nosta aina. Aina se menee väärä. Tää on niin vaikeeta. En tiedä mitä nappulaa tässä pitäisi työn pääntää. Ei toi varsinaisesti yhtään vähenne toi maa. Mitäs taatana on mitään? Otta pois. Perkku, et mitä vittu mä tein sinne kanssa? Lähet kaupalle. Mennään kauppaan, ajetaan kaupalle ja mennään kattoo. Eikö tässä ole mitään parempia? Saisiko me mitään muuta tekemistä, kun en nyt jaksaisi tätä enää tätä. Ei okei. Täällä on tosiaan. Miks täällä on niin huono toi grafiikka? Pääsenkö mä nyt millään tänne niinku. Eiks tätä saa millään isommalle? Miksei tää kymppi anna? Ei pysty nostamaan tuota ääntä enempää. Onks tää 100 tossa kohdin? Se onkin siinä 100. Pannaan sitten vaikka. Minulla. Jaha, onko tää mitään muuta tehtäviä, jopseja? Mitä muita hankkeita vois mä ottaa tänne itselleni? Tuossa on joku autokuljetus, mitä mä saan tästä? Tuommanen. Valitaanko me tämmönen kanssa? Työn alle 3,5 tonnia, ajetaan jotain. Joo. Harbori, satamaa minne jotain. Haetaan se. Mitä? Ei voi ottaa. Et voi ottaa sitä vai? Mä onks nää valittu jo? Onks mulla tämmönen kuljetus, että tää hetkellä valittuna? En ymmärrä. Ehkä se valittuna jo. En tiedä. Miten mä saan siirrettyä itteni johonkin toiseen paikkaan? Jaha. Mä tietysti tiedän, että pitäisikö mun ajaa sitä. Ajaa niitä puita. Nostaaks ne tänne kärrylle noja. Kun mä tehnyt virheen, että mun pitäis kyllä mun vielä nää. Nyt siinä ojaa on. Tää nyt on. Kun tää kääntyy, niin mikä sattuu. Tää vaan met tonne päin. Miks tää voi olla niin vaikee? Tääkin liukuu tää auton peräkärry, mikä sattuu. Se on siellä oja. Tää uusut tonne edes.
Siis tolppaan tuossa. No, ei voi mitään. Hypätään siitä pois. Ai se siinä pysyy. Tääkin menee ihan sekoiluksi tänään tää homma. Kuvattori. Yritetään saada tonne, pitäisikö mä tonne autoon kyytiin saada nää, kun tossa on tommonen tavara. Tavara 1, tavara 2 juttu. Vielä, onko tää niin, että mun pitää oikeesti kerää näyttöjä? Taas se jää tohon kiinni. Mites tää menee? Noin päin. Tää nyt kyllä oikeestaan sinne kyllä menny, mut... No mä entäs sinä ajattelin vaan tää tonttilta pois tätä. Nyt siihen pudotan niitä. Ei sitten voi mennä oikeeseen. Saa voi perkele! Minä oikeesti, anteeksi nyt kaikki kiroilu, kun vituttaa. Ei vaan aina menee väärää suuntaa. Kaataa mihinkä sattuu täällä. Ja nyt on R-päät tänään on. Täältä ihan... Taas on kello jo 12:30. Piti tää saada... Tää on ihan... Tää on niin vaikeeta. Ei oo tää, ei oo lastenohjelma tää nyt. Tää on toisella. Voi perkule taas sinne. Siis kaikki putosi tuot kyydistä. Tää on niin vaikeeta tää. Aina painaa väärää suuntaan. Täytyisikö tää... Nyt otat sen sieltä. Miltä tää nousee tonne? Hoho. Tää on niin pieni tää kaivo. Tää nousee ylempää. Niin mä vien johonkin muualle sen. Mä vien niin paljon tilaa tää mun ilmeni. Sen saa alas. Nyt se menee. Suhko reunaa. Oho. Suhaa se. Ihmeen paljon autot heiluu. Menisin vaan, että alkaisiko viemään tätä. No en mä näe mitään perkulut, että tänne päin pitäisi. Miten toi menee tonne päin? Se menee. Älä siesulta! Aina menee väärä suunta. Tää menee jotenkin vasen. Tää on varmaan vasenkätille sille tehty. Tää ei so... Ei itsi kun ei tuot. Millä mä saan tonne päin? Tää aina tökkää tohon. Tulee semmonen monttu pesää kyllä. Missä se on? Onks tässä joku viiva?
Jos on joku viiva, pitäisi se sinne asti kaivaa. Kaikki varmaan pitäisi ottaa pois. Oi perkele! Siis kaikki putosi sinne maahan. Tää on liian pieni tää. Liian pieni tää. Siis mä en tiedä mitä nappulaa tässä enää kääntää. Tää on vaan... Tää vaan menee kaikki pelissä. Tää on tosi vaikee, kun kauhaa ettei oikein pysty hahmottaa tätä. Mitä tässä niinku painetaan? Tota painetaan tonne. Voi vittu, mä suututtaa. Tää on niin hermot mennyt tähän, kun tää peli on ihan... Älä saatana pudota niitä sinne! Tää on kyllä... Nyt on kyllä... Tää on semmonen... Ei tää tottele. Katso, tää on ihan päin vittumaan. Aina... Millä... Ei vittu, kun tätä ei tiedä. Voi... Tässä on ihan paskapeli. Paskapeli. Älä nyt sinne, mihinkä päin se kääntää. Tonne. Tää on siis tosi vaikee. Pitäis tota painaa. Tää pyritä tässä sitten. Tää on joku kauhean kovaa, että pomppii, mihinkä sattuu. Ei, älä... Kohta menee. Ole siitä. Mun pitää mennä hyppää tästä pois. Ei tästä tuu mitään. Mene pois kyydistä. Ei tuu mitään tosta. Ihan väärä. No juu. Otetaan se auto välillä. Ei meillä jaksaa vetää tuota autoa. Yritetään tähän toiseen puolelle. Onks toi korkeammalla jotenkin toi mäki tuolla? Tää mä ajan tohon päälle, niin tää nousee noin paljon sitten inhottavasti tonne. Pitäisikö se antaa tossa... Ois siinä vaikka, että... Hoho... Mitä mä käännät tätä nyt? Joo, älä nyt... Mitä sä sinne kattelet, ukko? Ihan tyhmä ukko. Noniin. Yritetään seuraavaksi toimisiko tänne päin. Tää on menee niinku... Toi menee tonne ja toi menee tonne, okei. Ei mitään etuuttanut. Nyt se pudottaa kaikki sinne. Älä nyt sinne niin pudota. Nyt se on ihan solomusta. Tää on niinku sais jostain paremman kaivurin. Tää on ihan paska kaivuri tämmönen. Minikaivuri. Olis edes kunnon kaivuri. Ei oo rahaa ostaa se. Oi helvetti, kun sinne purotti kaikki ulos. Oi vittu. Ehkä ne pitää heittää sinne ulos, kun ei tästä mitään tuu. Tää on siis, mä menee hermot tähän peliin. Tää on ihan penee peli. Jos on tommonen ukko saatana tämä. Ei, menny sinne. Me sinne autoon ja aja se pois. Ei tätä... Aja nyt... Älä nyt mitään helvettiä sä sit aukoilet. Ei sit tarvi... Millä sen... Pidä se nyt luukku kiinni. Mikä mä tän maan ajan? Johonkin pois. Mikä tää pitää ajaa? No mä annan olla siinä kärry sitten. No, hyppä pois. Niin on, tyhmän näköinen olet äijä. Tän kanssa. Tästä ei kuttu hyvä seura. Mikä ton maankika hippas? Kai se riittää, kun mä sitä maata tuohon viereen. Tai voi olla, että se pitää sitten kääntää, mutta sitä on liikaa. Uusi kontrakt. No, mitä ukko saa, että siellä huulet? Pitäis mun mennä hakees. Missä se ukko ei se ole? Mitä ukko ei tuolla kävelee? Häh? Tuolla noin. Tää kävelee kaksi ukkoa tuolla.
No, pitäis katsoa, mitä ne ukot on oikein, mitä tää tapahtuu. Mitä ukkoja tää kävelee? Mitä työmaa? Onks tää joku työmaa? Mitä se ukko toi jo? Ei se olekaan ukko, toi on joku kaljuäijä. Ja tuolla menee jotain tyyppejä. Ketä noi jo? Ai, ne on tämmösiä... Kuu. Moi. Mitä te siitä menitte sisään? Häh! Nyt on tulee seinästä ulos. Aika ultoja. En ollutkaan semmoinen. Missä toi ukko muuten on? Toi se ukko, mikä mulle lähettelee viestejä. Jostain se teet. Tää joku ukko. Tuossa olisi tommonen auto. Tää on ketään. Kyllä nää ovet saa auki. Ei kai millään. Pääsis tässä läpi. Minä aikaa pääsin. No, pitäisikö ne tänne tuoda? Siihen on tommosia kasoja. Mikä tää on? Rives, mä oon mitään ymmärtänyt. 100% joku. Tuossa on jotain tehty, 100% jotain. En tiedä. Ostaa jotain. En tiedä, ei osaa englantia, niin en tiedä. Tää 4 kuutio jotain kuljettaa. Marketin alueet. Joku market area. Gravelia. Gravel on tuota soraa. Soraa pitää tuoda 4 kuutio tohon. Tiedän tosta pelistä. Unboardi. Extratons, mava, river. No. Enpä tiiä. Pitäisikö näihin tuoda jotain? En tiiä. Maat. En tiiä. Täällä on joku työmaa meillä kyllä, mutta naapurit, talotyömaa. Tää on ihan sekasin tässä pelissä. Tää on niin vaikea ohjata. Se on niin vaikea. Mikä me peisin tän maa? Kai se monttuu. Pitäisikö... Mä ajattelin, että tarviiko tän maan... Pitäisikö tän maan viedä johonkin pois täältä? Tää on niin paskamainen kuin... Lastattava. Kun meillä ei muuta, että... Eikö tässä voisi olla jotain muuta ajoneuvoa? No minä voin olla, että mä tarvin sen täällä alueella vielä tän maa-alueen, niin mä tarvin, saaks tän millään, millä mä saan tän, mistä mä saan tähän ohjeet. Tosta mä saan. No en tiedä yhtään niin. Mä kippaan tän tähän, nyt sattui niin hyvin. Oli helppo kippaa. No joo. Mennäänkö me ajelemaan tota... Mennäänkö me ajelemaan? Käydään tota kaupungissa. Ei tässä, ei jaksa enää tota rakentamista. Mä en tiedä missä se ukko on, se yksi ukko. Näis mä muuten mapista sen. Näkyykö se, no en mä tästä mitään näe. Bookstart. En mä tiedä missä se yksi ukko on. En tiedä. No. Näitä suurelleen. Tuolla on tuo työmaa. Tuossa on meillä joku työmaa. Siinä on kaivurin kuva.
Mall Explorer. Tonne pitäisi mennä tonne Vendiin. Tuolla on Vehicle Gallery. Aha. Siellä olisi kauppa. Mistä mä pääsisin? Tuosta mä pääsin kaikki yksinkertaisena. Ja... Okei. Okay. Mennään sitten sinne. Me lähdetään nyt. Älkää nyt tuuko tänne, mä ajan tästä. Mennään sitten sinne kaupunkiin. Kai se on mentävä kaupunkiin. Tätäkö mä pääsen sinne? En yhtään tiedä. Mikä tää nyt taas menee? Kuka ei jaksanut noudattaa liikennesääntöjä? Mainakaan. Et tuonne menee. Tää on vaikeet. Vaikeet on mennä tänne. Vaikeet joka paikassa ei ole rekaa. Kuinka on hyvin hidas täällä matkan teko. Täytyy mennä kaupunkista hakemaan. Mennä katsoa kaupungista. Mä menen 105 tonnia rahaa, mutta kun pitäisi saada... Olisi kiva olla joku parempi kuormuri. Tämä on kyllä niin paska kuormuri, kun olla ei voi. Tommonen rääpäli. Sä et voi saada parempaa kuormuria. Älä nyt siihen tee. No, mun täytyy... Joo, siis tätä mennään tonne asti ja sitten mennään, että tuolla on vehikki. Sitten pitäisi kääntyä tosta, mennään tohon ja tosta tonne, okei. Okay. Syy sitten, kun tulee kaupunkiin, niin päättää sitten. Mä muistan enää kohta missä. No se toi pikkukartta kerran. Joo, mennään sinne sitten. Kaupunkiin mä mennyt, takula yllätyt. Ai, kun menee niin läheltä. Kurjastelija menee. Ai. Kyllä tässä niinku hermat menee. Saanko noit viviellä vai? Ja siis kyllä käsiäkin aiheutuu tollasia toppia. Älä. Siinä joku autoilija kahjon tulee eteen. Tää on mun tie. Käy pois edes, tää on mun valtakunta. Koska kauhean jono, ettei mennä päästä eteenpäin päästä. Otas nyt. Siis tästä yksi pätkä tonne päin vaan. Siis vasemmalle ja sitten oikealle. Okei. Vasemmalle ja oikealle. Minkä nyt? Seuraavat käänteistä oikealle. Ja sitten käytetään tonne vai? Joo. No tää se kauppa. Tää sinne pääsee. Aina se menee tuosta kaukaa pitää kiertää. Tänne pitää varmaan mennä. Täällä on tää. Uusi kontrakta. Ei nyt joudu kuule ukko. Mikä mä menen sitten? Ai niin, olisi ollut parkkialue varmaan. No en mä jaksa mennä. Mä ajan tänne pihaan oikeastaan.
Olisikohan tällä myydä tota noin mulle päivää päivää. No niin, nythän päästään. Mitä maksaa? Mulla on 105 tonnia. 90 tonnia. En mä halua Small Exploratory. Se on sen niminen varmaan. Max Exploratory. Eli mun pitää sille varmaan tehdä ne sitten kumminkin. Eikö täällä olisi mitään isompaa konetta mulle? Eikö oo? Tossa olisi seuraava. 140 tonnia maksaisi tommonen. Tollanen. Tämmösellähän voisi jo kaivaakin. Miksen mä saa tämmösellä ajaa? Info 130 Pierpäder. Täällä olisi kiva kaivaa. Saisi kuution kerralla. Missä vähän joutusammi. Kois vaan rahaa. No ei nyt sitä pois laita. Siis tommonen auto mulla on. Jos mä myisin ton auton, tän auton vaikka pois, mä saan sen. Paljon mä saisin myynnistä rahaa siitä. Aha. 63 tonnia. No niin pois, en nyt ei mitään tee. Mitä? Use cancelled use tankis, mitä? Se. Jos mä vois myydä sit vai? Vai semmoista? Ei sitten. Pitäisi olla ilmeisesti olla se autos kun myy. Ei siinä ostan. Turhaa ajoin tännekin. Ei tuossa ole myynyt sen pois, ostanut isomman kaivurin. Pitää. Että se on just tyhmä homma. Kai siis sitten täytyy mennä kaivamaan sit monttua, kun ei käystä edes kerran paska mitään tulla. Olisi ollut kiva ostaa isompi auto. Kai sit täytyy mennä sitten takaisin. Uhuh. Voi. Kolari tuli ja yhtään kattelin vaan karttaa. Melkein kaatuauto. Laitetaankin kestää tää video. Jaksa enää ajaa. Yhden aikaan saa. Tunti 7. Siellä on joku auto. Törmäsin semmoseen. Kenen auto tossa? Oi, menet sinne. Työnnä se. Mene nyt auto. Ei se halua mennä. Oi. Onneksi ne seis hajo autot. Mikäpä mun pitää lähteä? Mä en tiedä, pitääks mulla sitten tonne vaan tänne päin. Pitääks mun kattoo kartasta. Väärä suunta. Tonne päin pitää mennä. Tuolla on koti. Toki pääsee toki, mutta. Mikä sitten lähti tuota? Harbor. No joo. Mennään sitten toiseen suuntaan, kun kello lähtee. Väärä suunta. Mitä helvetti siihen jäi eteen, kupeksimaan? Mitä toi
tyyppi tekee. Jäi siihen eteen, kun ajattelin mennä tästä ja tyyppi katselee jotain kysymään karttaa varmaan. Tänne kun mä menen. Nää pois äkkiä täältä. Ihme kupeksia. Uhun näitä juttuja. Tulee ihan sydämen kyllyyksi. Sydämestä. Näin ei ole valoja, kun ette niitä näe edes. Ei mullakaan kyllä ole valoja, mutta... No niin kova jono siellä, että mennään tästä sitten. Mitä on täältä kautta? Oi oi, mikäs kai? Nyt ei päästä takaisin. Semmoinen juttu sitten, semmoinen juttu sitten. Mitä me nyt tehdään? Nyt se jäi tähän. Mitä me nyt tehdään? Jaha. Se on sieltä. Mistä mä saan? Mitä mä saatte pois tästä? Millä mä saan tän pois? Mä en tiedä nyt sitten. Mistä mä saan tän pois tästä? En mä tiedä. Nyt on ongelma. Pitkä ongelma. Nyt mä olin tää jumis. Jäin tähän. Mä en pääse pois tästä asennosta. Millä mä saan tämän auton ylös tästä? Tää ukko on nyt tässä. No, mä menin tästä pois. Nyt mä vaan hypättiin tästä työnnässä. Työnnässä tää työnnä. Työnnä. Millä mä saan auton? Mä en ymmärrä, mistä mä saan tämän ajoneuvon enää. Backstabi. Mikä on backstabi? Tää on joku resetoi. Mikä on backstab? Backstab eli pack. Mitä? Mikä ihme backstabi? Mikä? Aha. Siitä kun paino siis tosta backstabista. Nyt se on taas oikee. Siitä pääsi takaisinpäin. Tää on siis tosta kun mä äsken lähdin. No joo, okay. Sitten niin. Sitten pääsi takaisin siihen pisteeseen, mistä se pääsi palaamaan tonne päin. Okei. Okay. Enää et sinne kaaruit. Etkä ihan paniikissa. Mitä mä teen? Mitä mä teen? Mennään sitten sinne kaivamaan. Ei voi pitää, kun tää on jo peliseesti. Koko peli on vähän silleen. Tää on kyllä varmaan ihan hyvä peli, mutta kun tässä nyt ei tajua. Noin kun tuntuu, että ne tekee ihan väärin ne. Tää ohjaaminen, niin kun se on kaivurin ohjaaminen ihan perisestä. Siis näppäimistä. No, mitä se nyt sit uutta? Älä nyt aina sit äijä uuttu naamaa tuomaan sen. Joo, ei ole. Jos näitä ei voikaan silleen myydä pois niitä tavaroita, että tarvin niitä. Ai, semmosta jo.
Onneksi 10 minuutin päästä loppuu tääkin videon teko. Saa pääsee taas sitten joskus toiste taas, jos ei olisi näin paljon vähän ressi, kun on jäljessä aikataulusta. Mennään tänne vaikka. Täällä kaistaan täällä. Ja mihin oikeastaan on menoskaan, mutta... Täällä on joku työmaa mulla. No nyt katsoin vaan kartasta, että tossahan on työmaa. Mikähän tuo kaivuri kuorma-auto kuvaa? No niin, se on se mun... Mikähän kuorma-auto homma tuohon pitäisi tehdä? No joo, ei tarvitse toi vaikka toho. No niin, tultiin takaisin 9 minuuttia aikaa. Mutta on mikä toi kuorma-auto tässä? Mitä ihme? Tässä on joku kuorma-auto juttu. Tän tää kuorma-auto on. Tää pääsee kyllä tänne. Metsää menee nyt, siellä taa kuulla yllätyt. Pääsee eteenpäin. Pystyn menee tonne. Joudun tänne. Ja se on mun kuorma-autohan siinä. Tässä on joku halli. Mä lähes nyt ajelemaan. Mä ajattelin täältä sua. Hähä, nainen. Joku äijä siellä. Kato, se on joku äijä. Hähä, lällällä. Lällällä. Siinä näyttää päälle, mutta naiset, mä haluan hyppää sinne päälle, ei vaan saa laskea. Ei sitten. Onneksi ihan päälle ajavat. Hyppää, tää on kolmiloikkaaja. Kolmiloikkaaja ei päässyt sinnekään, et osannut hyppää. Kolmiloikkaa! Nythän sä pääsit sinne roskalaavaan päälle. Kolmiloikkaa! Aika hyvä hyppy. Kolmiloikkaa! Ei ai. Onpa hieno näköala. Pakko välällää, lällällää. Täällä olen. Pääseekö tuonne sisään tuonne rakennukseen? Eipä tietenkään pääse. Mitä monttua täällä on? Kauheat montut. Tommosen kaivannu. No ei sitä vaahtu mitään. Jaha, semmosta jo. No nyt jännä, kun se niinku yhtään niinku ois... No nyt sinne päin mennä. No joo, otetaan siitä kohdi. No niin. Tuosta kohdi. No, mitkä meni? Tämä ei kyllä paljon antanut. Mene purota ne sinne, että mitä niitä tarvitsee. Mikä maa Kiinaa sen? No. Kiinaa nyt on kielessä. Ja sinne vaan ulos sitten. Tää ei tiedä itsekään, mikä tää pitää painaa. Aina on mennyt väärään. Mitä
Okei. Nyt on yhtään vähennetty tuo alue, mitä pitäisi tehdä. Yhtään oikein vähentynyt. Oho, musta nyt itse saa sit ylös sit rauhaa. Joo, kyllä täytyy varmaan lopetella tää tähän, kun mitäs tuu mitään. No, mene ulos nyt sieltä. Voi tää toivottomuutta täällä on. Kyllä tää on niin toivoton. No, siltä jotain saatiin aikaan. Päin helvettiä tää kyllä menee. Tämä on niin vaikea ohjattava on, että no, kai se vähän kerrallaan. Ei sovi lapsille tää peli. Tänään tuli ärräpäitä tästä pelistä. Mennään jotain muuta pelaa seuraavaksi. Niin Construction Simulator kuitenkin julkaisen tämän 2015 pelin 8. osa. Ja anteeksi nyt kaikille mielensä, jos pahoittaa tästä kirjoilusta, mutta ihan oikeesti suututtaa. Tässä pelissä ei muuta voi sanoa, kun ei tää vaan mene silleen. Tää kaivo, tää olisi isompi kauha kerralla saisi. Mä en ymmärrä, miksi näin pieniä kauhaa pitää tehdä. Tämmöstä räpeltämistä. Ja niin huonot ohjauksetkin. Että. Tää on vasen käsi tehty tää ohjaus, kun se väärään suuntaan menee kaikki. Mutta joo. Pannaan peli poikki ja lopetetaan tää tähän. Ja tää kai on automaattu lataus, koska mitä tän saa poikki? Mapista. Tuota saa pois. Ja se menee sitten, kun mä vaan pääsin tosta, niin minä tuota pois. Kyllä, näkemiin pelistä. Joo, ei tullu. Ei jaksa enää pelata peliä. Kyllä. Kyllä se näin on ja Exiti. Joskus toista sitten paremmalla onnella, mutta nyt on tunti mennyt melkein ja nyt tää saa olla. Tässä menee hermot muuten. Construction Simulator 2015 pelin 8. osa ja videon numero on siis 1994 ja vielä on 2 videoa tehtävää, kello on 1 yöllä ja tästä julkaistakin kaikki vielä tänä yönä aamuasti. On vähän jäänyt jäljes kaikki taas. Mutta joo, mä lopetan nyt massikka kutsus kiittää seurasta ja näkemiin.